Jos kaipaat tänään vähän jotain rauhallisempaa katsottavaa, niin tämä vlogi on just siihen. Kävin tuossa siis kaupassa, kun siis kävin salilla ja sen jälkeen ruokakaupassa, niin mä näytän nyt nämä mun ruokaostokset, kun ilmeisesti ne ihmisiä kiinnostaa, tai ainakin tuolla kun näkyy ne hakusat, millä mun videoihin niin on tultu, niin siellä on yhtenä, mikä on eniten ollut, niin on ollut ruokaostokset. Ostin näitä vaniljaskyyriä hyllyn tyhjäksi, eli olikohan näitä 4 purkkia, mitä nyt tällä kertaa ostin. Sitten näitä Perssin Rode-juomia, niin tämmösen vaniljan makuisen ja sitten tämmösen joku kahvikaramello makuisen. Sitten näitä ananaspaloja. Nää oli vasta tarjouksessa, niin näitä sitten otin 3. Sitten otin pari tämmöstä pientä Red Bullia, nääkin oli jossain tarjouksessa, niin tämmösen sinisen. Tätä mä oon ainakin maistanut joskus, mutta tätä mä en ole vielä kertaakaan maistanut, niin otin tän pari tämmöstä mansikka-vadelma makussa jogurttia. Nyt on taas mennyt jonkin aikaa siitä, kun mä oon viimeksi kuvannut, mutta mulla on ollut muun muassa teknisiä ongelmia ja sitten mä oon vaan keskittynyt vähän muihin asioihin. No sitten kun mä vihdoin kuvasin sillä uudella kameralla tai siis uudella puhelimella, niin siihen tuli sitten, tai huomasin, että siinä on sellainen vika, että siinä videolla kuuluu semmoista ylimääräistä surinaa tai suhinaa. Ja niin kuin koko ajan olisi joku tuuli tai joku, mikä osuisi siihen mikkiin, vaikka niin kuin sisällä kuvaisi. Niin mä vein sen nyt sitten sinne liikkeeseen ja se on ehkä viikon tai 2 korjattavana. Onneksi menee takuuseen. Silleen vähän ärsyttävää, kun siihen tuli melkein heti tommonen vika. Niin kuin ilmeisesti siinä on siis joku mikrofonirikki. Niin sen takia. Et kun mä vein sinne liikkeeseen ja näytin sille tyypille niin sitä videoa, niin eihän siinä silloin niin kuulunut kovin hyvin se suhina, vaikka niin kotona mä kuuluin sen tosi hyvin. Mutta siellä liikkeessä on tietysti erilainen niin akustiikka ja siellä on sitä muuta meteliä niin enemmän kuin mulla täällä kotona. Mutta sitten se kuvasi itse siellä videon ja sitten sanoi, että joo, että kyllä se taidat oikeassa olla, että taitaa siitä kuulla, niin kuin joo tosiaan kuuluu. Mä värjäsin hiuksetkin tuossa muutama päivä sitten, kun se edellinen värihän piti olla sellainen, että mä en enää niin värjäisi, mutta se ei pysynyt oikein hyvä. Ja tää on niin kuin, aika lähellä ainakin sitä mun omaa väriä, niin on sitten hyvä, että ei ihan heti varmaan näy se juurikasvu. Toi mun elämäntapamuutos on nyt mennyt ihan hyvin, koska olen vihdoin oppinut muuttamaan mun identiteettiä ja sitä kautta mun ajatuksia ja tapoja. Mä ostin joku aika sitten Norwayssa tämmöisen mystery bagin. Tää on tämmönen 7 euron arvoinen, mutta mä en oo purkanut tätä vielä, niin katsotaan mitä täältä löytyy. Siellä oli muun muassa tää tämmönen hiuskoriste. Tämmönen meikkipussi. Mielestäni on tosi käteviä ne tämmöiset läpinäkyvät, niin näkee mitä se sisältää. Sitten siellä oli tämmönen hiusklipsi, tällainen peike, ihan kiva. Nämä on vaan siitä niin sillä huonoja, että kun näitä laittaa, tai siis kun laittaa hiukset tonne taakse tällaisella, niin eihän se itse niin näe sitä sitten. Sitten tämmönen kasvojen pesusieni. Sitten tämmönen ruskea huuterejaus kyllä. Mulla oli tämmönen ruskea, mutta mä kadotin sen, tai varmaan vahingossa heitin sen pois tai jotain. Sitten tällainen pinkki huuliseerumi tai tällainen. Tässä on tämmönen, mä voin laittaa sit johonkin varmaan vaikka laukkuun roikkumaan. Laitoin nyt huuliinkin tätä. Mun mielestä ihan kiva värinen. Jos haluat nähdä lisää tällaista arkea, niin muista tilata kanava ja nähdään seuraavassa.